No niin. Täällä on ensi haistatukset tehty jo. Ja ihan kun oletinkin, niin eihän tuo Lenni oikeastaan välitä. Ihmettelee vaan. Ja Davi. Se on aika väsähtänyt tosta automaattista. Vaikka ei ollutkaan pari tuntia. No nyt on vähän pusseille jaksaa repiä. Paskatkin tuli synkronoidusti. Lenni aloitti, Davi lopetti. Oikein komiasti pojat meni. Ei tarvinnut kuin yhden kakkapussin. Ei tarvinnut muuta. Käveltiinkin jo aika pitkä matka tänne näin. Vähän tutustuttiin ja Lenni yrittää herkkuja vedellä tuota koko ajan taskusta. Älä syö sitä. Mitä? No niin. Katsotaan, lähdetkö vähän seurailemaan. Mennä. Vai jätkö vaan istumaan? Väsyttääkö niin paljon? No väsyttää. Ei se mitään. Mä jätän Lennin kanssa vähän palloa, niin kattele sä siinä vieressä. Sinne meni Lenni vähän palloa hakemaan. Ota mallia sitten, kun jossain vaiheessa pääsit itsekin. Hyvä. Hienosti Lennikki. Hyvä. Lenni jopa vähän arastelee tuota Davia. Vähän ottaa etäisyyttä. Enää syö niitä pusseja. On niin kahisee kivasti. Nostaisi ne vähän ylemmäs. Nyt saa käsiä. Missä se pallo? Tänne. Tänne. Hyvä. Irti. Noin komiasti. Hyvät raukka niin poikki. Ymmärränkö? Automatka meni aika täydellisesti. Pari kertaa yritti hypätä laatikosta pois, mutta sen jälkeen se vaan istui siellä. Ja nukahti. Ja heräsi ja nukahti taas. Ei olisi paljon paremmin voinut mennä. Ai mitä kaveri? Niin. Älä niitä herkkuja ota. Senkin roska. Tänne. Kyllä se vähän jo seuraa hyvin tuossa. Se on hyvä juttu. Tänne. Näinkin nopeasti. Pikkukoiria räksyttää. Oho, varovasti. Helu. Hyvä. Tänne. Tänne. Kiitos. Onko vähän jännittävää? Jännittääkö vähän? Otatko sä pallo? Otatko? Ei Lenni, onko se sinun pallo? Kumman pallo?
Hyvä. Ihmetyttää uusi maailma. Jälleen luu, tänne. Lenni. Ja hyvä paikka. Ja irti. Hyvä. Jänskättääkö ihan? Ah, eipä sypitä siihen. No niin. Hyvä, hyvä poika. Hän. Tosi komiasti tuo pysyy jo tuossa ja seuraalle. Ja sitten se jäi sitten tietysti. Missä sä menet sieltä? Tuhotas Lenni vähän sitä sun energiaa. Tuli vähän pitkää yksin. Tänne! Tänne. Tänne. Eipä se nyt tohelle. Tänne. Ei nyt. Nyt. Noniin, laitetaan päivityksiä taas vähän myöhemmin. Missä sä meet siellä? Siellähän sä meet. Noniin.